No niin, se olisi sitten torstain aikaista aamua ja viideltä heti, ei tästä ole kauaa kuin 10 minuuttia sitten ylhäällä. Ja tästä se lähtee torstai, pikkuhiljaa käyntiin torstaipäivä ja meni jo hyvissä jo nukkumaan ja vähän jälkeen 10 ja lähdin sitten nukkumaan, että saa sitten nukuttua jonkun verran. Ja aluksi en mennyt saada unta, mutta sitten mä sainkin unta. Ja nyt mulla oli ihan ihmeellinen uni menossa tossa. Unessa kaapattiin, tai me lähdettiin autoilleen hakeen kahvia. Kaveri otti lattekahvia, mä otin ihan tavallista kahvia. Ja sit se kysyi se myyjä, tai se yksi äijä yritti myydä meille mulle semmoista niin kuin tablettia. Semmoista tietynlaista tablettikonetta. Niin kuin tietokone sitä, mikä on, mä en muista minkä tuuman tabletti se meinas myydä ja ihan hermona se oli siinä. Ja se siinä katsottiin netistä yksi teksti ja me otettiin se mukaan. Vähän kaasuteltiin liikenneympyrässä, vedettiin ympyrää ja kaasuteltiin hirveästi ja se oli ihan omituinen uni. Mutta ei sitä unesta, että otetaan kahvia tosta nyt, niin mulla on yksi juttu, mikä mä haluaisin nyt sanoa ennen kuin mä en saada millään unta, kun mä mietin sitä asiaa, että nyt mä sen sanon sen pois, kun se on mua kaivannut jo pitkään tämä juttu, niin nyt mä haluan sanoa sen asian pois, mikä mua on pitkään jo häirittänyt tässä jutussa, niin pakko se on nyt sitten sanoa alta pois. Ja mä otan tähän sitten pari esimerkkiä. Eli tää ei ole mikään loukkaus ketään kohtaan, mutta mä otan nyt esimerkin tästä, että mä en tiedä minkälaiset periaatteet ihmisillä on. Mä en tiedä sitten, mutta mun mielestä tää ei pidä yhtään paikkaansa tää asia, että otetaan esimerkki. On, niin kun se esimerkki lähtee näin, miten mä sen mietin. Ennen kuin mä sain unen päästä kiinni, kun mä mietitään niin perkeleistä, että miten mä tämän selitän videolla. Ja näin se lähtee. Eli on kaksi esimerkkiä. On mies ja nainen. Niillä on ikää ihan tarpeeksi. Ja ja kumpikaan ei ole seurustellut hetkeen. Tai ei ole seurustellut oikeastaan yhtään. Ja niillä on ikää ihan tarpeeksi. Niin onko ne silloin... Mies on silloin muka homo ja nainen on silloin lesbo. Näin ihmiset ajattelee, jos näin on, näin mä oon saanut tämmöisen käsityksen, olen saanut, että ihmiset ajattelee näin, että jos toiset tietyt henkilöt ei seurustele, niin ne on sitten tiettyä se toista sukupuolta. Näin. Mutta se ei vaan, sitä mä oon miettinyt niin perkeleesti, että ei se pidä paikkansa se, että jos vaikka mies ei seurustele naisen kanssa, niin se on heti homo. Sitten jos ei se seurustele, ja sitten jos nainen ei seurustele, niin se on sitten lesbo heti sen jälkeen. Näin ihmiset ajattelee kai. Näin. Ei, tässä se oli siinä se mun juttuni, eikä se ei pidä yhtään paikkansa, että se seurustelu ei ole kaikkia varten. Se ei tarkoita sitä, että jos yksi mies tai yksi ei seurustele naisen kanssa, ja sitten silloin on miespuolisia kavereita, niin se ei tarkoita sitä, että se olisi heti niin kuin, sitä toista sukupuolta kohtaa, että se niin kuin, olisikin heti homo. Ei se tarkoita sitä. Ja taas toisinpäin, että jos naisella on vain naispuolisia kavereita, eikä yhtään miespuolisia kavereita, niin sitten se olisi taas sinne naisiin niin kuin lesboon päin suuntautunut. Ei se vaan mene näin. Kyllä ihmisillä on kieroutuneita ajatuksia. Näin. Että. Tämä oli se mun pointti, jonka mun oli pakko saada nyt äkkiä sanottua. Näin. Ei tässä sen kummempaa, että nyt se on sanottu jo. Kyllä helpottaa. Näin. Niin ja sitä, ja mä muistan siitä unesta. Mä muistan, että me oltiin jossakin firmassa. Se oli joku, meillä oli siinä unesta. Nyt mennään iloisempiin ajatuksiin. Mennään iloisempiin sitä unesta. Mä pelästyin, että mun pitää katsoa tuosta unikirjasta, että katsotaanpas. Mä en muista yhtään, mitä se juttu oli.
Onks mun unikirja, missähän mun unikirja nyt menee, voi hemmetti. Ei mun olekaan tässä unikirjaa, että missähän mun unikirja nyt menee, voi hemmetti. No nyt mä en sitä pystynytkään teille demonstroimaan. Sori nyt vaan. Et missähän se nyt menee? No, se pitää nyt katsoa sitten se unikirjasta se, että mitä se tarkoittaa, kun näkee auton. Niin mitä se tarkoittaa se, kun auton näkee, niin... Yritän katsoa, että mihin helvettiin mun unikirja on. Missä mun unikirja nyt menee, perkele. Kun täällä on siivottu niin saatanasti, että mä en muista yhtään, että mihin mä oon sen. Mihin vittuun mä oisin mun unikirjan tempassu. Mihin vittuun se on vie. Mihin mä oon sen laittanut mun unikirjan. Kun se on tossa aina hollilla ollut, että mä löydän sen tosta niin saatana nopeasti. Sit kun sitä tarvitaan sitä unikirjaa tosta. Niin kun sit kun sitä oikeesti tarvitaan. Niin mä saan sen heti hollille siitä, että sitten kun sitä niin kun heti tarvitaan, niin se pitää olla siinä heti hollilla sillä, että sä saat sen siitä sitten niin kun heti kun sä tarvit sitä, niin sun on saatava se unikirja siitä sitten heti hollille, niin nyt sitä ei ole tuossa missään. Että mihin helvettiin se on taas sitä etitään kissoja ja koirien kanssa, kun sitä ei mennyt viimeksikään löytyä silloin kauan aikaa sitten sekin oli kadoksissa se unikirja, niin. Sori. Sori vaan, jos mä vieröskelen tässä, mutta kun tässä nyt menee vähän tää säätämiseksi, nyt kun pitää etsiä sitä yhtä hiton kirjaa, kun sitä ei ole nyt tarvinnut vähän aikaa, nyt mä haluaisin tietää, että mitä se tarkoittaa, kun unessa on auton, jos näkee auton unessa, niin mitä se tarkoittaa, jos auto edee tai jos on auto tai jotain, niin mitä se tarkoittaa ja mitä tietyt muut unihommat tarkoittaa. Mut kun mä en voi sitä nyt teille demonstroida tai katsoa sitä kirjasta, mitä se tarkoittaa se tietty sanonta nyt, kun se on johonkin se on nyt tumpattu se unikirja. Mä en tiedä, missä se menee. Ei se tämä oo. Ei se ollut kun tämän tai missä. Ja, mä luulin, että mun unikirja on siinä, mutta ei se sitten ihan ollutkaan se unikirja siinä. No. Mä nyt täytyy sitten etsiässä, kun mä tuun sitten tota kotiin jo. Mistähän mä sä nyt etsisin perkeleessä? Kyllä on aika hämärässä paikassa unikirja, kun se noin on kadoksissa. Mä sitä rupeen sitten etsimään sitä unikirjaa ja tota... Yritän sen laittaa tota äkkiä sitten etsiä sen ja... Tällästä niin tota... Joo, ei tässä sen kummempaa, että tää aamu menee tästä ja... Katsellaan taas tätä aamua tästä ja ei muuta kuin... Mä en viti tässä säätää niin perkeleesti, tulee pitkä video tässä säätäessä, kun ei sitä nyt tästä... Kun ei se tästä meinaa löytyä sitä unikirjaa tästä niin nopeasti, niin tota... Ei mulla sitten sen kummempaa, niin katsellaan tästä tätä aamua ja mä nyt sitten ilmoittelen jollakin videolla, että mitä se sitten tarkoittaa, kun sen auton unikirjasta kun katsoo, että mitä se tarkoitti, kun sen auton on nähnyt, niin tota, mitä se sitten tarkoitti se homma, kun mä en nyt sitä saa sitä unikirjaa löytyy mistään. Muuten tulee pitkä video, että mä saisin ladattua tämän videon teille katseltavaksi, että mä kerkiin lataan tän vielä tässä tän ennen kuin mä lähden liikenteeseen, niin katsellaan ja näkyillään, että nyt kun se on jossakin taas kadoksissa, kun se on tuossa hollilla, täytyy etsiä, missä se löytyy. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnen hyvää torstai-aamua kaikille ja näillä mennään ja pistäkää kommenttiasi, miettikää nyt sitä rauhassa sitä, mitä mä alussa puhuin siitä. Jo kun on mies ja nainen, niin mikä sen tapaus on, jos ei seurustele? Jos ei ole löytänyt toisiaan ja ne ei seurustele, niin mikä on teidän kantanne asiasta? Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin tähän. No niin, lähdetään nopeasti tähän jatkoa. Kato, kun mä löysin tän unikirjan. Heti kun mä olin lopettanut videon kuvaamisen, niin mä löysin tän unikirjan.
Ja täällä lukee, että täällä oli siitä selitetty tästä autosta, jos auton näkee unessa. Mun on aika hyvin tiedettävä, että jos tässä lukee näitä auto. Henkilöauton näkeminen entelee rahamenoa tai huolia, jos henkilöauto on uusi. Varo tekemästä turhia ostoja. Vanha ja rikkinäinen auto kertoo, että joudut taloudellisiin vaikeuksiin. Mikäli henkilöauto on tyhjä tai täysi, työsi onnistuu. Kun näkemäsi auton väri on punainen, uni tahtoo varoittaa sinua vaarasta. Vaaleaväriset autot tietävät huvimatkoja, mutta musta auto kertoo, että saat kutsua hautajaisiin. Kuorma-auto lupaa sinulle työteliästä aikaa, kunnes taas linja-auto paljastaa, että vastuusi on sinulle rasite. Matkailuvaunu enteilee, että menetät huvitellasi rahaa turhuuteen. Jäätelauto ilmaisee, että sinun tulisi unohtaa menneet harmit, jos itse ajat ruumisautoa, saat tuloja väliaikaisesta työstäsi, mutta toisen ajaessa ruumisautoa kuulet jonkun ihmisen sairastuneen sairauksesta, kun ruumisautossa on valkoinen arkku, sinun on odotettavasi perhehuolia. Semmonen oli uni, jos näkee auton unessa. Että semmonen tapaus. Ei, mutta kun näihin kuviin ja näihin tunnelin hyvää torstain aamua kaikille.